Tällä paikalla järjestetään 5. ja 6. elokuuta Weekend Festival, jonne Lenovo etsii nyt uutta talenttia esiintymään 60 000-päiselle yleisölle. Jos homma on hallussa ja haluat eturivin artistiksi, osallistu kilpailun osoitteessa lenovodj.fi. Lataa oma biisisi muiden kuunneltavaksi. 3 parasta pääsee esiintymään heinäkuussa Narikkatorin tapahtumaan, josta voittajan matka jatkuu tänne. Lenovo hemmoittelee voittajaa parhailla työkaluilla ja sopimuksella Sony Musicin kanssa. You got what it takes. Oikeat työkalut musiikkisi tekemiseen. Uskomattoman ohut Lenovo Yoga 900 hybridikannettava ja entistä parempi Windows 10.